Tunnetusti kusti polkee, että posti kulkee, mutta välillä tarvitaan autoakin. Posti aikookin ottaa käyttöön ensi vuoden loppuun mennessä 70 sähköautoa. Ongelmana on kuitenkin se, että sähköautot ovat varsin hiljaisia. No niinpä Itella on järjestänyt kilpailun, jolla haetaan sopivaa merkkiääntä ihmisten huomion herättämiseen. Kun postin sähköauto saapuu tulevaisuudessa kortteliisi, haluaisitko kuulla esimerkiksi tällaisen melodian? Vai olisiko tämä tyylikkäämpi? Entäs hieman erikoisempi ratkaisu? Vai haluaisitko kenties kuulla naapurin pitkätukan demonauhoitusta? Merkkiä ne tarvitaan sitä varten, että auto on äärettömän hiljainen. Eli siitä ei todella kuulu ajaessa ääntä, eikä kuulu myöskään, mitä hiljaisemmalla nopeudella mennään, niin se vähemmän sitä ääntä kuuluu. Sähköauton äänikilpailuun on tullut tähän mennessä jo lähes 200 ehdotusta ja lisää otetaan vastaan. Voittajan valitsee arvovaltainen tuomaristo, jossa on mukana muun muassa laulaja Hanna Pakarinen. Ääni voisi olla huomiota herättävä, mutta ei sellainen, joka säikäyttää, koska tarkoitushan ei ole tosissaan saada ihmisiä hyppäämään töksystään ulos, vaan se, että he tietäisivät, että auto tulee. Jo nyt suomalaisessa kesäillassa soi jäätelöauton tuttu melodia. Jäätelöauton alkuajoista säädökset ovat kuitenkin tiukentuneet, joten postiauto ei pärjää sen volyymille. Ei ole tulossa kilpailija jäätelöautolle. Jäätelöauton äänihän on aikanaan tullut jo ennen kuin erilaisia säädöksiä näiden äänien käytöstä on tehty. Ja meillä todella on tarkoitus, että tämä on ääni, joka on sopiva ympäristöön nähden. Erottuu selkeästi, mutta ei ärsytä ketään. Se oli aika hyvä. Äänitaistelu Jaskalle ehdottomasti. Seuraavaksi annetaan ääni Petrille ja sen jälkeen